Morjesta vaan. Kaikki uudet tietokoneosaset kerkesikin saapua jo tänään perjantaina. Ei mennyt maanantain puolelle. Itse asiassa eilen jo saapui yksi osa. Ja tässä on nyt näitä meikän koneeseen tulevia uusia osasia. Siinä on kotelo, emolevy, prosessori, kovalevy ja muistit. Ja sitten tuolla taustalla on vielä siskolle meneviä osia. Tuolla DVD-asema ja uusi virtalähe ja näyttö. Mun nykyiseen koteloon kasataan ne. Sieltä jää osia mun nykyisiä osia, emoilevia, prossuja, muistit. Niin siskolle menee ne. Katsellaan niitä sitten ehkä myöhemmin. Ja meikähän on ollut pitkään jo tämmönen, ja kukapa ei olisi ollut, niin tämmönen Intelin mies. Prosessorin markkinoilla, siis prosessorihan on se tietokoneen se aivot. Niin. Prosessorin markkinoilla on jo pitkään ollut kaksi valtatekijää, eli Intel ja AMD. Ja mäkin olen Intelin mies. Ja nyt kuitenkin tuli sitten AMD:n prosessori. Vähän taustaa. Intel oli pitkään kunkku prossumarkkinoilla. Sitä aika kauan, kun AMD käväsi vähän niin kuin siinä kukkulan kuninkaana, joskus Atom 64 aikana. Milloin sitä oli? 10 vuotta sitten, 15 vuotta sitten. Kuinka paljon sitä aikaa? No olkoon mitä on, mutta se on aika paljon aikaa. Niin. Intel on ollut kunkku, mutta nyt sitten tuossa 2017 AMD pukkasi markkinoille nämä Ryzen-prosessorit. Ryzen-prosessorit. Ensimmäinen sukupolvi. Tonninen sukupolvi. Ja silloin jo ruvettiin niin kun katselemaan, että nyt tuli AMD:ltä semmosia prossuja, että näillähän voisi pistää vähän Intelille hanttiin. Ja pistettiinkin. Niitä alkoi ihmiset sitten ostella enemmän ja enemmän. Mutta kyllä mä sanoin, että siinä vaiheessa vielä Intel oli kyllä vielä vähän kuitenkin kunkun asemassa. Ja se on ollut tähän aika viime vuoteen asti oikeastaan, niin sillä ainakin pelipuolella Intel ykkösenä, koska pelit on tupannut olemaan sellaisia, että ne ei niin kuin oikein osaa käyttää, tai niitä ei ole tehty sellaisiksi, että ne käyttäisi monta prosessoriydintä hyödykseen. Ja kun ne käyttää vain yhtä ydintä pääasiassa, niin yhden ytimen tehossa Intel on ollut ykkönen. Näissä prosessoreissahan on monta ydintä, useampi ydin. Siellä prosessorin sisällä pyörii useampi ydin. Intel on ollut siinä yhden ytimen tehossa ykkönen ja on sen takia pärjännyt peleissä kohtuu hyvin. Nyt viime vuonna tuli sitten tämä Ryzenin 3000-sarja. Sinänsä se alkoi siis sitä tonnisarjasta, silloin sitten oli 2000-sarja, nyt tuli tämä 3000-sarja. Ja nämä sitten, sanotaanko jos ei räjäyttänyt pankkia niin sanotusti, niin tulivat kyllä sinne kukkulalle hyvin korkealle. Sanotaanko näin, että ei pelkästään Intelin rinnalle, vaan jopa ohi. Pelipuolella edelleen Intel ehkä niukin naukin saattaa olla ykkönen, mutta peleissäkin sitten on kuitenkin valittu nähdä sitä, että ne hyödyntää useampaa ydintä, jolloin AMD on mennyt niissäkin eilen. Ja Intelin tietysti piti keksiä sitten jotakin. Toi sitten markkinoille uuden sukupolven, kymppisukupolven prossut. Ja ne on sitten tuonut mukanaan vastaavia ominaisuuksia, mitä AMD-prossuissa on, ja entistä enemmän tehoa ja nopeutta. No, ne ei ole kuitenkaan Intelin uusimmatkaan prossut mennyt ihan järjettömästi AMD:stä eilen. Ja sanoisin näin, että jos tietokoneen ainoa käyttötarkoitus on pelaaminen, ei mitään muuta, ja raha on kuin roska, niin osta Intelin uusimman kymppisarjan i9 prossu. Se vie peleissä tällä hetkellä kyllä parhaiten.
jos siis on rahaa niin kuin roska. Ne maksaa nimittäin kohtuu paljon. Mutta sitten, jos teet tietokoneella mitä tahansa muuta kin kuin pelaat, niin AMD Ryzen 3000 sarjan prossu, joku prossu sinne koneeseen, niin ei paljon jää tehoissa, hintakin todennäköisesti alhaisempi. Erinomainen vaihtoehto. Mulle tuli valikoitu tämä Ryzen 7 3700X. Eli tämä on se 9-sarja Ryzenillakin on se korkein AMD:llä. 3900, silloin 3950X, kun se on se kaikista tehokkain näistä tämän sarjan prossuista. Niin, ne on kyllä vielä, ne on kans todella kalliita, että ei sinne, mutta tämä 3700X, niin tämä on erittäin tehokas, pärjää jopa sille isoveljelleen 3900 ainakin. Ei 3950, mutta 3900, niin voi pärjätä. Aika lähde päästä sitä ja niille Intelin parhaimmille 9-sarjan prossuille, 9-sukupolven prossuille, niin tämä niitäkin kepittelee monessakin hommassa. Niin 10-sukupolven prossut oli sitten erikseen. Tosiaan, 3700X. Erittäin pätevä vaihtoehto. Kaveriksi mulla tuli tähän emolevy Asus ROG Strix B450F Gaming. No, nämä 450-sarjan emolevyt on jo tehty ennen kuin on tullut näitä 3000-sarjan prossuja. Niin näihin on jälkeenpäin sitten BIOS-päivityksellä lisätty tuki. Joissakin ei ole sitä edes sitä BIOSta, uusinta BIOSta, BIOS-päivitystä. Eli silloin tämmöinen prossu ei siihen suoraan mene. Eli se BIOS pitää ensin päivittää. No, tässä oli kuitenkin semmoinen tilanne, että Jimsissä nämä oli semmoinen bundle pakettina, eli tuli yhdessä. Ja BIOS on päivitetty valmiiksi. Ja siihen kuuluu myös muistit mukaan. Fury HyperX. Mitäs tää on? Fury HyperX 3200 MHz muistia. 28 gigan kampaa, eli 16 gigaa. Pikkasen jäi siinä miettiä, josko pitänyt ostaa toinen mokoma siihen kaveriksi vielä lisää, eli 32, mutta on 16, kyllä sillä pärjää. Katsotaan, jos jossain vaiheessa sitten päivitä. Tosiaan tämä oli niin siinä bundle-pakettina tämä emolevy, prossu ja muistit. Niin, niin. Tämä on hyvä emolevy hintasekseen. Mitähän tätä on, jotta saan 20 hintaan myynnissä erikseen, niin erittäin hyvä emolevy, on saanut hyvät arvioinnit. Toki ne arvioinnit on lähinnä siltä ajalta, kun ei ollut vielä näitä 3000-sarjan prossuja. Eli sitä ei tässä huomioitu silloin. Tässä on ehkä muutamia sellaisia ominaisuuksia tai niiden puutetta, joita jään kaipaamaan. Esimerkiksi ehkä enempi noita USB-paikkoja vielä olisin halunnut. Mutta onhan niitä USB-hubeja, USB-jakajia olemassa. Käytetään sitten niitä. Tai USB-kortteja. Ja sisäisiä USB-paikkojakin tässä niin pitää vielä sieltä johtajasta. Vaikka ulos. Niin. Ehkä joku vielä pikkasen laadukkaampi olisi voinut olla vaihtoehtona, mutta kun nämä tuli bundle-pakettina tarjoushintaan, niin päädyin sitten tähän. Mitähän nämä maksoi yhteensä? Pitää katsoa tuolta lapusta kohta. Joo, jos olisi oikein niin kuin halunnut kunnon emolevyn tähän 3000 rinnalle, siis huippuemolevyn, niin ne on tietysti niitä sitten, mikä se on, 570X-sarja. Tämä on siis B450, niin se 570 eikö se on X570, semmoinen kuin se on se ykkössä huippusarja, niin ne toki sitten maksaa jo taas paljon enemmän. Tämä oli semmoinen meikäläisen budjettiin sopiva vaihtoehto. Sitten tuossa vielä kovalevy. Tämä on Samsungin 970,
970 Evo Plus NVMe M.2 kovalevy, 500 gigaa. Nämä kyseiset kovalevyt on aika kalliita. Samaan hintaan saisi ehkä jopa tuplan tallennustilaa. Mutta toisaalta minä halusin nyt, että se on nopea kuin en tiedä mikä. Mahdollisimman nopea. Niin nämä on tunnetusti nopeita, hyviä, nämä Samsungin Evo kovalevyt. Niin tämän sitten hommasin. Ja tällä mennään. Lappu kaivettu tuolta esiin. Jimsistä tulee tunnetusti myöskin pieni karkkipussi, aina kun sieltä tilaa tavaraa. Ja tähän bundle-tarjoukseen kuuluu myöskin tämmönen pelikoodi. Saa jonkun peli. Mikä sitten tässä on? No, jonkun pelin sieltä saa lunastettua. Täytyy käydä se katselemaan. Mutta sitten tosiaan tää kotelo tuli vielä uusi, vanha menee siskolle. Fractal Design Define R6. Define R6. Ja ihan tämmönen siis ATX-kotelo. Tunnettu laatumerkki. Hyvä kotelo. Tää on hyviä arviointeja, arvosteluja. Niin tällä mennään nyt. Vaihtuu mulle sitten uusi kotelo. Hyttysiä. Äskeisessä lopussa ei ollut hintoja, oli vaan joku lähetyslista. Nämä on hinnat. Elikkä tää bundle-tarjous, mihin kuuluu siis tuo emo, prossu ja muistit. 549,90€. Sitten täällä on tuo kotelo 144,90€. Ja sitten tuo kovalevy Samsungin 970 Evo Plus, niin 129,90€. Ja niistä tulee yhteensä, mitä tulee. Tässä noita muitakin siskon osia joku. Niin. En mä nyt laske yhteen. Jokainen voi laskea sillä yhteen halutessaan. Ja toimituskuluja ei ollut. Ja tuo pelikoodi oli tietysti myöskin 0€. Mä rupean nyt kasailemaan tässä konetta. Pysykää kanavalla. Siitä tulee video. Toinen video. Ei yhteen videoon laiteta kaikkia, se olisi hirveän pitkä video. Mutta niin pysykää kanavalla, niin tulee sitten kasauksesta vähän juttua. Ja katsotaan sitten toimiiko se kone. Toivottavasti toimii. Okei, palaillaan. Moro!